viihdyttämään. Ota se. Ja ole hyvää huomenta, Ilkka. Kerro, millä mennään. Hyvää huomenta, aamulypsäjät. Tai no, nyt täytyy sanoa, että tänään on vähän raskaampi huominen ja se johtuu siitä, että oli niin todella mukava viikonloppu. Tuttu tilanne. Toivottavasti jollain muullakin. Pahoinpidellään vähän Jenni Vartiaisen biisiä, tän nimi on Maanantai. Voin muistaa, miten perjantaina pohjia vedettiin. Ja ensin hillitysti baarista toiseen edettiin. Otettiin tukijalkaa. Nyt peilistä näen naamani ginilonkeron värisen. Juon aamukahvit ja niin kuin vibraattori mä tärisen. Työviikko voi alkaa. Maanantai, mä myönnän sen. Mulla on kamala kankkunen. Maanantai, se masentaa. Poden niin jäätävä kanunaa. Mä sunnuntaina loivensin niin kuin konkarit opettaa. Eihän pikajuoksijakaan voi kuin seinään lopettaa. Se vain tuo pahaa karmaa. Kun vielä piti mennä muutama kuppilaan riipimään, niin kutsuin liskot yöksi makuuhuoneeseen hiipimään. Nyt maistuisi harmaa. Oi maanantai, mä myönnän sen. Mulla on kamala kankkunen. Maanantai, se masentaa. Poden niin jäätävää krapulaa. Kun rahalla näin kaamea olo taas piti hankkia, en todellakaan uskalla avata verkkopankkia. Kuitteja riittää. Ei auta kylmät kääreetkään, kärsin kovista paineista. Töissä tuskin tänään selviän mistään deadlineista. Ja pomo taas kiittää. Äänikin opettaa perhana. Maanantai, myönnän sen. Mulla on kamala kankkunen. Oi maanantai, se masentaa. Poden niin jäätävää krapulaa. Joo, tsemppiä kaikille muillekin. Kyllä se siitä, Ilkka, voi sanoa kokemuksen syvällä rintaäänellä harmaalle.